Hei ja tervetuloa Motorpowerin studioon. Tällä videolla esittelen teille 2021 vuoden uutuuden Kiivein Fact Evo E5 huippuluokan moposkootterin. Kiivein huippulaadukkaat skootterit ovat saavuttaneet 2000-luvulla suuren suosion Euroopassa. Suomeen Kiiveitä on tuotu lähes 20 vuoden ajan ja on edelleen yksi suosituimpia skootterivalmistajia. Fact Evo E5 on saatavilla muorikkaana valkoisena ja aina tyylikkäänä mustana. Tämä on 50-kuutioinen moposkootteri ja tätä saa ajaa jo 15-vuotiaana, kunhan vain omistaa siihen oikeuttavan ajokortin. Tarkasti harkitut muotoilun yksityiskohdat ja suunnitteluratkaisut yhdistettynä räväkän moderniin designiin tekevät uudesta Fact Evosta jokaisen skootterikuskin unelmapelin. EFI-polttoaineen ruiskutus sekä uusi moderni ja taloudellinen E5-luokituksen moottori alentavat kulutusta entisestään. Nykyaikainen tekniikka tekee ajoneuvosta toimintavarman kaikissa olosuhteissa. Täysin ledeillä toteutetut valot ovat sekä erittäin kirkkaat että näyttävät, mutta myös energiatehokkaat. Fact Evo E5:ssä on suuret 13-tuumaiset erinomaisesti kaupunkiajoon soveltuvat renkaat, tehokkaat jarrut takaavat varman ja turvallisen pysähtymisen. Skootteri on rekisteröity kahdelle ja matkustajan turvallisuutta ja mukavuutta lisää esiin taitettavat jalkatapit sekä näyttävän tilava istuin. Penkin alla on lukollinen säilytystila, jonka saa auki virtalukosta. Skootterin saa myös tarvittaessa ohjauslukkoon. Edessä on koukku, jonka avulla jalkatilassa pidettävän laukun tai repun kuljettaminen on turvallisempaa. Edessä on myös USB-pistoke sekä säilytyslokero, joiden avulla onnistuu esimerkiksi puhelimen lataaminen. Perinteisen keskiseisontatuen lisäksi Fact Evo E5 löytyy myös ketterämpi sivuseisontatuki. Nyt käydään läpi hallintalaitteet, valot, vilkut, äänimerkki. Selkeässä digitaalisessa mittaristossa on nopeus, kierros, kilometrit, polttoainemittarin lisäksi myös kello ja tarvittavat varoitusvalot. Hätävilkut, sammutuskytkin, sähkökäynnistin. Skootterissa on myös käynnistyspoljin. Kiive jälleenmyyjäverkosto tarjoaa huolto- ja varaosapalvelut kattavasti ympäri Suomen. Lisää Kiivei-tuotteita löydät osoitteesta kiivei.fi. Mun nimi on Krista-Maria Suomela. Kiitos katsomisesta. Ota Motorpowerin kanavatilaukseen, tykkää, jaa ja kommentoi.